Joulupukin matkan vakuuttaa LähiTapiola. Vuosi vuoden jälkeen pukilla on matka sama. Käy kulku korvatunturilta, aina aattoiltaa kohti. Matkaan mahtuu mutkaa, suksimista, sattumusta. Aina pieni pelonpilke, ennättääkö punanuttu aatoksi lahjainjakoon. Sitten minun täytyykin lähteä siirtyä eteenpäin, mutta minä en millään kuule jaksa enää tuolla yksipyöräisellä reuhtoa menemään. Pakko ottaa se mukaan ja katsotaan, mitä me löydetään seuraavaksi. Ho! Sieltä tulee bussi! Bussi tulee! George bussi! We are sailing! We are sailing! Ei kuule, ei tämän matkan teo kuule joudu yhtä. Nyt taisi joulupukki ottaa kuule semmoisen vehkeen, millä ei pääse liikkeelle ollenkaan. Tuntuu kuin vaan keikkuu tässä koko ajan. Oho. Nyt rupee olemaan kuule pukki. Nyt rupee olemaan pukki poikki. Oho. Ei tästä tule yhtään mitään kuule. Enhän minä ikinä pääse lasten luokse, jos minä joudun kävelemään ja raahamaan vielä yksi pyörästä joukosta niin kuin joku sirkuskarhu. Ei tuu mitään. Ai niin juu. Lapset hei, olisiko millään mahdollista, jos joulupukki ihan pikkusen lainaisi täältä yhtä semmoista jotain kulkuneuvoa, niin minä lupaan sitten paketoida takaisin, niin minä pääsen nopeammin teidän luokse. Sopiiko? Hyvä. Kiitos paljon. Otetaan ensimmäinen vaihtoehto. Ensimmäinen vaihtoehto otetaan tällainen. Olisiko tämmöinen Ferrari hyvä? Joo, ei. Tämä on Kimi Räikkönen. En mä tiedä, olen me voitettu koskaan mitään mestä nousien. Joo, ei tätä voi ottaa ollenkaan, kuule se voi olla, että ei siitä tule yhtään mitään. Jaha, toisena on tietenkin, toisena olisi tämmönen kaivuri. Puuha pete, kaiken hoitaa, puuha pete. Tietenkin ei, sillä ei pääse tarpeeksi nopeasti. Ei käy minulle. Kato taas, hetkinen. Sittenhän täällä on kippiauto. Kippisauto. Ei tälläkään ei pääse tarpeeksi lujaa. Mutta sitten, hei, nyt löyty kuule, hyvänen aika. Joo, tämä on varmaan oikein hyvä kuule. Tämmönen kuule, ai. Justiisa. Joo, tuosta tulikin mieleen kuule, kiitos kun törmäilit kuule. Tämä on tämmönen Schulperin auto. Tämä Schulperi on tietenkin ralliautoilija, mutta toki täytyy joulupukin nyt sanoa, että Schulperi, Kari Schulperi, on myös erittäin hyvä kuvaaja. Osaa kuvata liikkuvaa kuvaa, sitä sun tätä kuvaa. Ei ole ikinä niin kuin toiset vehkeet kuvissa eikä mikit kuvissa niin kuin eräillä. Esimerkiksi otetaanpa nyt vertailun vuoksi vaikka tähän Sauli Lehtinen. Se on minun tonttukuvaaja. Okei, tontuista tontuin kuvaaja. Kuvittelkaa nimikin Kari Schulper tai Sauli Lehtinen. Siinä kuulette taiteellisuutta, Kari Schulper, Sauli Lehtinen. Justiinsa näin. Siitä voi päätellä, kun kerran saisi itsekin oikein hyvän kuvaaja tai edes välttävän kuvaaja, mutta kun aina on vaan niin kuin Sauli Lehtinen. No, ei auta mitään. Se on justiinsa näin. No, hyvä, hyvin menee. Nyt täytyy lähteä liikkeelle. Mollaaminen saa jäädä. Auto maahan. Ja itse ei muuta kuin kyytiin mars. Oho, kulkuset kietoutui vaihtotupin ympärille. Ei, tästä pääsi eteenpäin, ei muuta kuin wow! Arttu, anna mun ajaa mökitie. Lupaneet lahjaksulta luistimet vien. Arttu, anna mun ajaa mökitie. Lupaneet laihikselle jään samankin. Anna nuotteja sieltä. Ei, väärä nuotti, ei tuot iso pipari. Herranen aika. Loppuko batterit? Mistä? Oho, oli aika rattoisa matka, kuule, oli kiva painaa kaasupohjaan oikein kunnolla, vedettiin pedaalit pohjaan. Ja, mutta minun piti katsoa, että mihin minä oikein törmäsin. Hyvänen aika. Kipariin. Mitä tässä tulee, kun tätä ruvetaan kokoamaan, tästähän tulee selvästikin. Ai niin, katoppas vaan.
Nyt muistukin mieleen, kuule. Taisin törmätä tuttuun kaveriin. Juu, tämä oli se Valtakulman mediakeskus ja siellä minulla oli vieraana silloin tämä Östmanin Marko. Juu, täytyy sanoa, että se poka ei ole ikinä piparia nähnytkään. Mutta kyllä se osasi jotakin leipoa sitä. Mehän juteltiin muun muassa tämmöisiä. Hei hei, kaikki pikkuiset ja vähän isommatkin täällä nyt on joulupukilla paikalla täällä. Voisi sanoa, että tämmöinen joulukalenterin perustaja jäsen, eli Valtakulman mediakeskuksen yrittäjä Marko Östman. Tervetuloa. Kiitoksia. Kiva nähdä sinua paikalla täällä. Ja Marko tuli tänne vähän leipomaan joulupukin kanssa, joten minä pistän ensin tuohon vähän ja noin vedetään sinulle pari viivaa tuohon nyt aluksi. Noin, niin voit sitten ruveta siitä leipomaan. Yes, noin. Kiitos. Siitä on, ranne on vähän kipeä. Ranne on hyvä kipeä. Juu, se on varmaan kovaa urheilua ollut tuolla pojalla. Mitäs teillä kuuluu tähän Valtakulman mediakeskukseen niin nimen alle, niin mitä kaikkea sieltä löytyy sitten? No meillä on mainostoimisto Kramp, sitten on tuotantotalo Draama, sitten on tämmöinen paikallistelevisio, mikä jotenkin linkittyy tähän joulukalenteriinkin. Joo. Ja sitten on Parrot infonäyttöjärjestelmä. Mikä oli? Parrot infonäyttöjärjestelmä, mikä on tänne vähän oma tuotteensa tuolla. Tämmöistä ikkunamarkkinointia. Tai ahaa. Tämmöistä on toi. Se elää niin sanotusti vähän oma elämänsä tuossa. Justiinsa. Minä kuulin, että Parrot irti näytteli. Ne. Kuulin vähän väärin, kuulin joulupukki kuulee tämmöisiä. Eli toiminta on monennäköistä ja kerran kun joulupukki kävi katsomassa Look at Chat-peliä, niin sielläkin näkyy semmoinen kamera. Niin onkohan tämä liittyy jotenkin teidän toimintaan kanssa? Joo, se on niinku tuotantotalo Draaman puolta. Eli kuvataan sekä valmentajien käyttöön, että tavallaan yleisön puolta saadaan valmista kuvaa sitten taas liikan yhteistyökumppanilta ja ohjataan ne ja laitetaan mainokset mediakuutelle ja näin päin pois. Justiin, sano, meneekö ne sitten tuolla, kun näkyy joskus urheiluruudussa näkyy tämmöisiä klippejä, niin onko ne kans teidän? Ne ei ole suoraan meidän. Me tehdään sitten Lukon nettisivuille tehdä maalikoosteita ja tämmöisiä pieni uutisjuttuja videon puolelle ja näin päin pois. Selvä. Toi. Mainostoista puolella myös sitten tehdään Lukon kanssa yhteistyötä. Joo, entäs mainoksia sitten, TV-mainoksia? TV-mainoksia tehdään noille maikkarille neloselle, menee silloin tällöin, sanotaanko näitä muutamia kuukaudessa keskimäärin varmaan. Ja toi. Sitten taas paikallisen TV:n puolelle, mediakuutiolle, elokuvateatteriin tämmöisiin tehdään mainoksia. Justiinsa, eli elokuvateatteri Iso Hannu. Ja onko sielläkin pyörinyt niitä? Joo, siellä on pyörinyt joitain mainoksia ja pyörii ihan ympäri Suomen. Sitten taas on tehty vähän niin kuin vähän tämmöisen ketjulle, mikä myy mainoksia justiinsa ympäri Suomen elokuvateattereihin. Justiinsa, eli toisin sanoen, jos yrittäjät haluavat esimerkiksi niin kuin tehdä mainoksia vaikka tuonne Maikkarille ja muulle, niin voi kääntyä teidän puoleen. Just näin, juuri näin. Tämän näköinen herrasmies, kun siellä on, niin voit kysellä häneltä esimerkiksi asioista, eikö niin? Joo, just näin. No, se on oikein hyvä, eli toiminta on monen näköistä, mainostoimista ja kaiken näköistä, eli kuulostaa oikein hyvältä, mutta mikä tästä tulee? Mä olen teillä sellainen kruunu, mikä tuohon meidän mainostumista Krampin logoon liittyy, mutta katsotaan mitä tästä tulee. Saa nähdä, jännittää vähän itteekin. Entäs tuo, tuleeko vähän iso? Ei, kyllä se näyttää oikein hyvältä, näyttää tällä hetkellä. Mites teillä muuten on, te olette muuttanut kanssa tässä, eikö niin? Joo, itse asiassa me muutettiin, ei kauhean kauas, muutettiin naapuritiloihin johtuen ihan tilojen järkevyydestä. Joo. Eli kun meillä oli siellä yhtä avointa tilaa, niin se ei oikein, jonkun ohjelman kuvaukset ja sitten taas kun on teippauslaitteita ja tämmöisiä, mitkä pitää kovaa ääntä, niin samaan aikaan ei voi tehdä. Kyllä. Tehdään, niin toi siirrettiin sen tiloihin, missä saadaan jaettuun eri toiminnot eri huoneista, huonetiloihin. No niin, mutta sehän on ihan, se on järkevää ja mitä minä olen vähän jo tontut on kertonut, niin teillä on toiminta aika vilkasta ja voisi sanoa, että koko ajan vain tuosta noususuuntaista. Juuri näin. Ja niinhän se pitää ollakin. Mutta yrittäjällä riittää töitä varmaan ihan. Juuri riittää. Ja toivottavasti riittää jatkossa. Kyllä, ja niinhän se pitää ollakin, että sitten pitää itse olla siellä mukana. Juu, sinne se meni. Sinne meni. Pitää olla itse aamusta iltaan mukana siellä tekemässä. Minä katson, jos minä saan tämän kyytiin. Autatko Marko vähän yhtä sakaraa tuolla tuolta vielä, niin saahan tämä nostettua tänne. Kyllä. Sinä olet aika taiteellinen. Näyttää ainakin kruunut jossa. Näyttää oikein hyvältä. Pistään tämä uuniin hetkeksi aikaa huokailemaan tuonne ja me pikkusen tässä pidetään taukoa Markon kanssa, jatketaan ihan kohta. Joo, ja
Ja sitten laitettiin tosiaan Markon kanssa pipariuuni, että sekin saisi kerran lämmintä piparia. No niin. Ja nyt alkaa olla täällä kuule valtakulman mediakeskuksen pipari leivottu. Joten täällä on Marko. Täytyy laittaa Marko tommonen pipo päähän kuule. Katsotaan, että mikä jos räjähtää, niin täytyy olla suoja päälle. Oho! Kyllä! Täytyy hyvän musta. Hyvän musta. On oikein tommonen pikku musta. On viimeisen päälle tuohon. Onnistuu noin oikein hienosti. Ja sitten voit vähän ruveta sitä koristelemaan. Ottaa koristeita ja... Taas tuot tommoset vihreät sopii tohon. Mitäs Marko, kun puhutaan, että... Tai tiedän, että teillä on myös yhtiökumppani. Mikäs hänen nimensä oli? Savolaisen Marko. Mikäs hänen tehtävänsä on sitten siellä? No, hän on yleinen hengennostattaja, että toi puhuu rauhallisella hiljaisella äänellä. Joo. Kehuu porukkaa ja toi vastaa kahvin keittämisestä ja siivouksesta. Just oikein. Pitääkö paikkaa, että hän on myös urheilija? Kyllä. Kyllä. Kovin urheilullinen kaveri. Joo, minä olen kuullut, että hän on muun muassa harrastanut triatonia. Siihen kuuluu semmoinen polkupyöräily, uinti ja juoksu. Pitääkö paikkansa? Pitää. Siinähän on kuulemma mestaruutta. Hän on kuulemma ihan tässä viime aikoinakin kuulemma tehnyt sitä kuulemma ja oikein hyvällä menestyksellä. Joo. Kyllä. Puhutaan niin sanotusta pitkän matkan juoksijasta. Ja juoksi kuitenkin. Joo. Se on ihan hyvä ja pitääkin juosta. Ja uintihommat toimii hienosti, niin se on silloin hienoa kuule. Joo. Kelepaa semmoisen miehen kanssa olla töissä. Oi, kun tulee hyvää näköinen. Ei ole hajuaka, mitä tehdään, mutta tehdään. Kyllä, se on vaan hyvä kuule. Ehkä vielä joku nomparellikin voisi siihen sopia joukko. Juu, se näyttää. Mitäs, ootko itse kova joulukinkku mies vai kalkkuna? Kinkkumiehi, että kinkkujen perässä juokset enemmänkin. Joo. Juu, ja se on ihan niin, se pitää ollakin nuori mies, niin asia, että joku... Joku kiinnostaa. Pistääkö sen. Siihen joku tämmönen vielä? Pistää vielä. Mikä kyllä. Tuo on hyvä. No tuo punainen se on. Just. Tämmönen. Se on silloin näyttää viimeisen päälle. Hyvältä näyttää siinä. Pistää jokaisen pari. Kyllä. Sinä oot taitava kerta kaikkia. Liimaa reilusta ainakin. Kyllä. Tietää, että kuka ensi jouluna teillä siellä? Älä. Jaha. Juu, en. Ei kerrota, mutta vaimo laita töihin se. Just. Noin, hyvä näyttää oikein hyvältä. Siitä. Kyllä. Ketäs noita on vielä? Se on kuule valmis ja logo on tehty, se on siinä. Kiitoksia oikein paljon. Kiitoksia. Kiitoksia. Kiitos. Ja me otetaan Valtakulman mediakeskuksen puolesta hyvää joulua kaikille. Ja tuossa olisi joulupukille vielä lahja eteenpäin vietäväksi. Kiitoksia. Kiitoksia oikein paljon ja menee oikein hyvään paikkaan. Ja haluan toivottaa kaikille oikein viihteellistä joulua. Joo. Mutta nyt on niinku... Akku on tästä näköjään ihan lopussa. Ihan lopussa on tästä kuule patterit. Hetkinen, täällähän on omistuskirjoituskin vielä alla. Marko Östman, 26V. Arvasin, että Marko autojahan tämä on. Juu, ei auta mitään. On pakko jatkaa matkaa juosten. Voi että, kyllä olisi muori saanut pikkusen niinku kattoa. Kattokaa nyt, eihän tämä sovi yhtään joulupukin väreihin. Valitan aina Chamulinille. Ehdottomasti. No, ei auta. Kiire on. Mitä? Lapset, kuinka monta yötä on vielä joulu? Näinkö monta? 5. No nyt on kiire. Nyt täytyy lähteä oikein lujaa kuule painamaan etiä käsin. Ei auta. Hei. Apua! Joulupukki on niinku Usain Boltti. Pakko päästä pois sieltä! Mites onkaan, minne päätyy pukki, kun epäonni asustelee matkan taiton pientareella? Epäiletkös jo, ennättääkö punanuttu aattoillaksi lasten luokse? Sen näemme ehkä jo seuraavassa luukussa. Joulumieltä jakamassa.